Kiitoksia. Haastava tehtävä. Mutta kiitos kutsusta saada kommentoida näitä edellisiä erinomaisia esityksiä. Silloin tosiaan, kun lähdettiin keskustelemaan tästä juhlaseminaarista, niin olin vielä töissä sosiaali- ja terveysministeriön työ- ja tasa-arvo-osastolla. Ja silloin luontevasti ajatus varmaankin oli, että paljoltikin puhuisin sitten työsuojeluhallinnon suulla näistä asioista. Nyt en voi ihan suoraan siinä asemassa käyttää puheenvuoroa, mutta toki työsuojelunäkökulmasta pitkälti olen näitä, sanotaanko, pohdiskelevia kommentteja tässä rakennellut. Siellä työ- ja tasa-arvo-osastollahan tehtiin hyvin samantyyppistä tulevaisuuden työelämän skenaariotyötä kuin mitä tämä meidän pieni työryhmä tässä tänä keväänä on tehnyt. Siis itse asiassa jo 5 vuotta sitten julkaistiin tällainen raportti Työelämä 2025, jossa on pohdittu työelämän ja työympäristön muutosten vaikutuksia työsuojeluun ja työhyvinvointiin. Siinä perspektiivi oli 10 vuotta eteenpäin, ihan niin kuin meillä tänäänkin. 5 vuotta on kulunut tästä katsauksen julkaisusta, mutta aika tuoretta asiaa väittäisin, että sen kansien välistä löytyy edelleenkin. Eli sitä raporttia kannattaa ehkä joskus vilkkuilla. Se löytyy kyllä netistä vapaasti saatavana. Jo aikaisemmissa esityksissä me olemme saaneet kuulla visioita tulevaisuuden työstä ja sen mahdollisista riskeistä. Tässä on vähän erilaista jäsennystä, jonka ovat tehneet tutkijat Meristö ja Laitinen Laurea ammattikorkeakoulusta ajatuksia tulevaisuuden työelämästä. Monet näistä tässä listatuista asioista varmaan ovat jo hyvinkin arkipäivää monen työssä ja monen työpaikalla, mutta tulevaisuudessa varmaankin näiden lisääntyminen on väistämätön trendi. Eli työsuhteet ja työurat tulevat yhä monimuotoisemmiksi ja tyypillistä on työn tekemisen sekä aika- että paikkariippumattomuus ja etätöiden lisääntyminen, niin kuin äskeisessäkin puheenvuorossa hyvin painokkaasti tuli esille. Ammattien sisällöt muuttuvat, asiantuntijatyö lisääntyy, robotisaatio tulee, tekoälyä ja digitalisaatiota käytetään yhä enemmän. Monikulttuurisuus ja kansainvälisyys tulevat muuttamaan meidän työelämää. Ja joidenkin näkemyksien mukaan tuotantotyö saattaa palata ainakin osittain Eurooppaan ja Suomeenkin. Digitalisaatiosta ja robotisaatiosta puhutaan paljon. Ja usein vähän niin kuin varauksellisesti ja usein ne nähdään myös jonkinlaisina työhyvinvoinnin ja työelämän uhkina, mutta toisaalta oikein käytettynä ne voivat myös edistää terveellistä työtä edellyttäen, että ne on suunniteltu tukemaan ihmisen tekemää työtä. Jos ihmiset voivat hallita ja muokata niiden käyttöä, ei niin, että tekniikka hallitsee ihmistä. Jos ne lisäävät käytössä olevia resursseja, eivätkä vähennä niitä. Ja jos viranomaiset edelleen suojelevat inhimillisiä työntekijöitä ja työn tekemistä. Tekniikka voi toimia ja toimiikin myös yksilöiden työntekijöiden apuna. Silloin kun halutaan huolehtia omasta terveydestä ja työkyvystä. Erään selvityksen mukaan noin reilu 1/3 suomalaisista käyttää jo nyt teknologisia sovelluksia tai älylaitteita terveystietojensa seuraamiseen tai mittaamiseen. Niillä voidaan seurata liikuntaa, ravitsemusta, unta tai vaikka työstä palautumista. Tulevaisuudessa terveyden mittaamisen odotetaan yleistyvän entisestään. Voi olla helpompi ottaa vastuuta omasta terveydestä ja työkyvystä, jos sitä voi seurata itse erilaisilla älylaitteilla kerättävän tiedon avulla. Robotiikka ja tekoäly voivat luoda uusia mahdollisuuksia terveyden edistämiseen.
Yksi suurimmista kuormitustekijöistä tulevaisuuden työelämässä saattaa olla epävarmuus. Epävarmuus voi koskea sitä, riittääkö oma osaaminen, kun työtehtävät ja työn tekeminen muuttuu. Onko sille osaamiselle, jota tällä hetkellä on ja jota on kehittänyt, myös tulevaisuudessa kysyntää? Epävarmuus lisää psyykkistä kuormitusta, mikä voi näkyä lisääntyvinä mielenterveysongelmina, joiden kasvu on jo tällä hetkellä ongelma, niin kuin äsken juuri todettiin, ja johon pitää pikaisesti löytää ratkaisuja. Euroopan työterveys- ja työturvallisuusvirasto on tehnyt tällaisen asiantuntijaennusteen tulevista psykososiaalisista riskeistä. Ja tämän raportin mukaan suurimmat tulevaisuuden riskit liittyisivät uusiin työsuhteen muotoihin ja niiden tuomaan työn epävarmuuteen, työvoiman ikääntymiseen, työn suureen määrään ja aikapaineeseen, suuriin työn emotionaalisiin vaatimuksiin ja huonoon tasapainoon työn ja muun elämän välillä. Tulevaisuuden haasteiden ratkaisemiseksi tarvitaan nykyistä laajempi terveyskäsite. On ehkä päässyt unohtumaan, että tällainen One Health-konsepti otettiin jo käyttöön toimintamallina 2000-luvun alkuvuosina, alun perin Yhdysvalloissa. Ja silloin syy oli globaalisti uhkaavien tartuntatautien ja epidemioiden torjunta. Kuulostaa tänä päivänä hyvinkin tutulta. Ei riitä, että huolehdimme ihmisten terveydestä, vaan on puhuttava myös ihmisten, eläinten ja ympäristön yhteisestä terveydestä. Ja tällöin otetaan mukaan myös työympäristön terveys ja terveellisyys. Tästä on hyvin konkreettinen muistutus meneillään oleva koronavirusepidemia, joka todennäköisesti sai alkunsa eläimistä, mutta josta nyt on tullut globaali ihmisten vitsaus. On arvioitu, että suurin osa, noin 60%, ihmisen infektiotaudeista leviää jollakin tapaa eläimistä ihmisiin. Ja jos puhutaan näistä tulevaisuuden uhista ja mahdollisista tulevista infektioepidemioista, prosentti on vielä korkeampi, noin 75% tulevaisuuden infektioista saattaa olla peräisin eläimistä. Eli meillä on yhteinen terveys ja yhteiset terveysuhat, joita pitää kokonaisuutena ottaa huomioon. On ehdotettu myös, että tarvitaan nykyistä laajempi työterveys- ja työturvallisuuskäsite, joka ottaa huomioon yksilölliset riskitekijät, sosioekonomiset riskitekijät, työn ja muun elämän tasapainon sekä hyvinvointiin vaikuttavat monet muut tekijät. WHO:n terveellinen työpaikkakäsite onkin jo varsin laaja ja lähellä edellä mainittua ehdotusta. WHO:n malli käsittää fyysisen työympäristön, psykososiaalisen työympäristön, henkilökohtaiset terveysresurssit ja työntekijöiden muun elinympäristön ja näiden yhteisvaikutukset. Kun työelämä muuttuu ja saattaa olla, että tulee uusia terveysuhkia, niin olemmeko me niihin varautuneet ja jos niin kuinka? Äsken Evan ja Kirsin esityksessä todettiin, että esimerkiksi meidän muuten erinomaisesta työperäisten sairauksien rekisteristä voi olla vaikea havaita uusia mahdollisia työperäisiä sairauksia. On olemassa joissain maissa tällaisia erillisiä rekistereitä, tällaisia uusia nousevia mahdollisia terveysuhkia ajatellen. Näitä on selvitelty jokunen vuosi sitten Euroopan tasolla. Tehtiin kysely, johon vastasi jopa 51 eri maata,
Ja näistä kuudella maalla oli tällainen järjestelmä, johon pystyi ilmoittamaan uusia epäiltyjä terveysriskejä tai ammattitautiriskejä. Ja 10 muuta maata vastasivat, että on olemassa jokin muu järjestelmä, jota voidaan käyttää tähän samaan tarkoitukseen. EU:n työterveys- ja työturvallisuusvirasto on tehnyt oman selvityksensä tästä asiasta. Ja siinä todetaan, että uusille ja kehittyville työperäisille sairauksille ei ole vielä ideaalista valvontajärjestelmää. Tässä raportissa ehdotetaan pääasiassa 2 eri vaihtoehtoa niihin maihin, joilla ei ole mitään järjestelmiä vielä. Voidaan joko luoda tyhjästä ihan uusi järjestelmä, tai sitten tällainen varoitus- ja valvontajärjestelmä voidaan liittää olemassa olevaan järjestelmään, joka on ensisijaisesti tarkoitettu muihin käyttötarkoituksiin. Ja yksi muu vaihtoehto vielä on olemassa, jos tahtotilaa ja muutenkin suosiota löytyy, että kehitettäisiin kokonaan uusi EU-tasoinen varoitus- ja valvontajärjestelmä. Tällaisia paikallisia järjestelmiä on olemassa. Esimerkiksi Hollanti ja Belgia rakensivat jo 2013 yhteisen Signaal-nimisen järjestelmän uusien työperäisten riskien ja työperäisten sairauksien ilmoittamiseen lääkäreitä varten. Se on sähköinen järjestelmä, johon tosiaan voidaan laittaa tällainen epäily, jota sitten asiantuntijaryhmä lähtee tarkemmin selvittämään. Ja mikä tässä on poikkeuksellista ja ehkä niin kuin erittäin myönteistä tässä järjestelmässä on se, että jokainen ilmoituksen tehnyt saa palautteen. Miten hänen ilmoituksensa on arvioitu ja onko se johtanut johonkin toimenpiteisiin. Toinen mahdollinen samantyyppinen järjestelmä, mutta joka on tarkoitettu useampien maiden yhteistyössä käytettäväksi, on tällainen ranskalainen OCWatch, joka syntyi tämmöisen Modernet-verkoston yhteistyönä. Sinne se on siis suljettu verkko, sinne tarvitaan käyttäjätunnus ja salasana. Se on työterveyshuollon työlääketieteen asiantuntijoiden käyttöä varten tarkoitettu, mutta siellä voi heittää epäilyjä, keskustella niistä, levittää tietoa. Jos jossain maassa havaitaan joku nouseva riski, uhka, uusi työperäinen haitta, niin tämän verkoston kautta voidaan levittää siitä tietoa laajemminkin. Silloin kun tätä koe käytettiin, niin tämä on yksi tämmöinen harjoituskeisi, lattiatyöntekijä, joka teki työtään pääasiassa polvillaan, sai polvien alueelle hyvin ihmeellisen näköisiä ihomuutoksia, ja näistä sitten keskusteltiin tässä verkossa. Tietysti potilas oli anonyymi ja näin, mutta että onko missään muussa maassa havaittu mitään vastaavaa ja onko hyväksytty ammattitautina ja mitä pitäisi tutkia, niin tämä oli erittäin hyvä harjoitus. Meillä ei ole tämmöistä sähköistä ilmoitusjärjestelmää ainakaan vielä toistaiseksi. Meillä on vanha ammattitauti-ilmoitus, eli ilmoitus, joka pitää tehdä työsuojeluviranomaisille ammattitaudeista tai muista työstä johtuvista työperäisistä sairauksista ja niiden epäilyistä. Silloin kun tätä ilmoituskaavaketta jokunen vuosi sitten uudistettiin, niin ajatus oli, sen takia sinne lisättiin tällaisia erilaisia raksikohtia, että tällä voisi tehdä myös ilmoituksen uudesta epäilystä Suomessa, jotta työsuojeluviranomainen voisi olla jotenkin hereillä ja tarvittaessa siihen sitten puuttuakin. Niin kuin alussa mainitsin,
ministeriö teki tällaisen työelämä 2025-selvityksen, ja tässä on siitä poimittuja työsuojeluhallinnon toimenpiteitä tulevaisuutta ajatellen. Tässä selvityksessä todetaan, että muutokset työelämässä eivät vähennä työsuojeluvalvonnan tarvetta. Kun ajasta ja paikasta riippumaton työ lisääntyy, niin tarvitaan entistä enemmän panostusta turvallisuusjohtamiseen, mutta myös työntekijöiden pitää itse pystyä tunnistamaan vaaratekijöitä ja arvioimaan riskejä omassa työssään. Työsuojeluhallinnon on tarkasteltava entistä vakavammin työntekijöiden kokonaiskuormitusta niin, että siinä otetaan huomioon niin psyykkinen, fyysinen kuin sosiaalinenkin kuormitus. Globalisaatio, monikulttuuristen ja monikielisten työpaikkojen lisääntyminen kasvattaa osaamisvaatimuksia työsuojeluhallinnossa ja työsuojelussa ylipäätään. Muuttuva työnantaja-työntekijäsuhde voi vaatia lakimuutoksia kaikkien työtä tekevien suojelmiseksi. EU:ssa, josta meidän työsuojelulainsäädäntö suurimmaksi osaksi tällä hetkellä tulee, siellä on uudistettavina esimerkiksi työpaikkadirektiivi ja näyttöpäätedirektiivi, jotka sitten implementoidaan aikanaan meidänkin työsuojelulainsäädäntöön. Työpaikan käsitteestä on tänäänkin paljon puhuttu etätöiden yhteydessä ja siitä puhutaan paljon myös EU:ssa. Se ei ole ihan yksiselitteisesti kirjattu pykäliin, vaikka meillä on esimerkiksi työsuojelun puitedirektiivi, jossa sanotaan, että työnantajan velvollisuutena on huolehtia työntekijöiden turvallisuudesta ja terveydestä kaikissa työhön liittyvissä tilanteissa. Siinä ei määritellä, että se pitäisi olla työpaikka, mutta toisaalta ei myöskään mainita erikseen etätyötä. Meillä on globaali ILOn yleissopimus kotityöstä, jossa siis todella otetaan huomioon kotona tehtävä työ. Meillä on työaikadirektiivi, joka ei toisaalta ota kantaa siihen, missä työ suoritetaan. Sitten meillä on tällainen Framework Agreement on Telework, joka on siis EU-tasoinen etätyötä koskeva puitesopimus. Se ei ole mikään varsinainen direktiivi, sillä ei ole sellaista asemaa, vaan se on saatettu voimaan jäsenmaissa lähinnä työmarkkinaosapuolten toimesta. Meillä on siis jotakin pohdintaa ja valmista tekstiä, mutta vielä tässä on tekemistä ennen kuin tuleva työelämä saadaan täysin näiden direktiivien alle, mitä halutaan. Työn muuttuessa riskien arvioinnin merkitys korostuu. Niin kuin äsken mainittiin, uudet riskit täytyy olla silmät auki, hereillä, ei voida mennä aina vanhalla kaavalla, vaan on todella pysähdyttävä miettimään ja päivittämään riskin arviointeja ja käytäntöjä. Tarvitaan paljon kohdennettua riskin arviointia ja muistetaan, että perehdytys tulee myös perustua työpaikalla tehtyyn riskinarviointiin. Vaarojen arviointi ja riskien hallinta on siis edelleen varsin pätevä keino varautua sekä tämän hetken että tulevaisuuden työn mahdollisiin terveysvaaroihin. Kiitoksia. Kiitos Riitta. Se oli hyvin, hyvin napakka yhteenveto laajasta aiheesta. Niin kuin sanoit, erittäin haastava rooli sulla. Oliko tähän tullut tähän kommenttipuheenvuoroon, Sanna, sinne puheenvuoropyyntöjä? Ei ole tullut toistaiseksi vielä. Mulle tarttu tästä niin kuin ne päällimmäisenä jäi mieleen toi hyvät esimerkit niin kuin tästä ICT-teknologian tehokkaammasta hyödyntämisestä, mistä oli nämä signaalivaroitusjärjestelmiä, esittelit muutamia, niin tämä niin kuin sinänsä ihan yksinkertaisia juttuja, mutta varmasti niin kuin erittäin hyvä lisä tämmöinen niin kuin päätöstuki tai
tai vertaistukijärjestelmän kehittäminen, niin tuota, hyvä esimerkki siitä, miten asioita voidaan niin kuin edistää, kun meillä on tekniikka tukee sitä. Kyllä, ainakin ne, siis niitä on pidetty hyödyllisinä. Ja jonkun verran, siis Hollanti ja Belgia ovat saaneet aika paljonkin ilmoituksia järjestelmäänsä. Ockwatchia en ole nyt ihan viime aikoina seurannut, paljonko siellä on ilmoituksia. Siinä oli vähän alkukankeutta ja paikan hakemista, että kuka ja mikä taho sitä sitten oikein ylläpitää. Oli keskusteluja jopa tämän EU-OSHAn kanssa, mutta se ei ilmeisesti etene, vaan se on kotipaikka on siellä Ranskassa edelleenkin. Pitääkö työnantaja huolehtia etätyön ergonomiasta ja toimittaa työntekijälle sähköpöytä kotiin? Ja jos ihan täältä kommentoi. Kyllä, siis jos kyseessä on virallinen, siis sillä tavalla virallinen etätyö, että on tehty etätyösopimus ja koti on määritelty etätyöpaikaksi, niin lähtökohtaisesti työnantajalla on, ja Riitta vanhan virkansa pohjalta voi varmaan kommentoida tätä näin, niin työnantajalla on vastuu siis työergonomiasta myös siellä kotiolosuhteissa. Sähköpöytä, tietysti mikään niin kuin laki ei määrittele, että pitää olla just sähköpöytä, pitää olla hyvä tasoinen ergonomia ja se tulee järjestää ja toteuttaa, mutta se, että miten se tehdään, niin se toki jää sitten työnantajan ja työntekijän väliseksi asiaksi, jota tarvittaessa sitten myös viranomaiset tai oikeastaan ehkä ensisijaisesti työterveyshuolto ja sitten jopa viranomaiset voi arvioida, jos siitä ei päästä yhteiseen näkemykseen. Nythän tämä korona on varmasti tuonut paljon sellaista etätyötä, joka ei ole virallisen etätyösopimuksen piirissä. Osa yrityksistä on tehnyt myös korona-ajaksi etätyösopimuksia, mutta kaikki työpaikat ei näin ole menetellyt. Joo, ja tässä kohtaa haluan edelleen painottaa sitä, että siinä nyt kysymys oikeastaan koskettaa työturvallisuuslainsäädäntöä koskevia velvoitteita, eli työnantajan pitää viime kädessä huolehtia siitä, että työtä voidaan tehdä turvallisesti ja terveellisesti, että riippumatta siitä, missä se työntekopaikka on. Että se on niin kuin hieman toisen lainsäädännön piiriin kuuluva kysymys. Sitten oli toimitusjohtaja Janne Reini on ilmoittanut, hänellä olisi kysymyksiä, kommentteja tässä vaiheessa. No joo, kiitos ensinnäkin tosi hyvistä ja mielenkiintoista puheenvuorosta. Mä tartun vähän tuohon Janin ja Arin esitykseen, ehkä enemmän tämmöinen reflektio tai kuin kysymys. Nythän tämä ammattitautikäsitteen laajentaminen ja on niin kuin iso asia. Ja Jankin tuossa mainitsi aikaisemmin, että kysymyksessä on sopimuksellinen määritelmä. Et ammattitautikäsite ei tälläkään hetkellä ole varmastikaan mikään lääketieteellinen totuus. Toisin sanoen tässä on niin kuin mahdollisuus saavuttaa myöskin sopimuksellisesti sellaisia määritelmiä, jotka on niin kuin kantavia. Tuohon mä pikkasen tarttuisin tähän, että tähän niin kuin kustannusrasitukseen. Meillähän on tällä hetkellä tilanne, että työtapaturman niin kuin keskimaksu yrityksille tai työnantajille, jotka maksavat tämän lystin kokonaan, on noin 0,7% keskimäärin. Ja sitten taas työeläkejärjestelmässä se on päälle 25%. Et tämän järjestelmän kustannusrasitus tällä hetkellä ei liene se kaikkein suurin. Sitten taas toisaalta, jos ajatellaan niin kuin työtapaturma- ja eläkejärjestelmien välisiä eroja rahoituksellisesti, niin tämä työtapaturman ammattitautivakuutus on lähes täysin rahastoiva järjestelmä. Eli mä ajattelisin näin, että tässä vakuutusperiaatteessa, joka täällä selkeästi on niin kuin vallalla, saattaisi olla jotain omaksuttavaa sitten ajatellen joitakin näitä tulevia riskejä myös, koska mitä enemmän ladataan sitten sinne puhtaaseen jakojärjestelmätyyppiseen, tai nyt ihan puhtaaseen, mutta lähes puhtaaseen jakojärjestelmätyyppiseen eläkejärjestelmään, niin se toki rasittaa sitten siellä puolella eri tavalla kuin tällaisessa vakuutusperusteisessa mekanismissa. Tähän mielelläni tietysti kuulisin kommentteja, jos Janni siellä jo onkin valmiina kommentoimaan. Hyvä.
Joo, erittäin hyvä. Siis olet oikeassa siinä, että siis nykyisellä, ja niin kuin tuossa mekin todettiin, siis järjestelmä on toiminut hyvin ja kantanut, ollut vakaa ja kantanut hyvin. Lähinnä me tuossa pohdittiin, että tuleeko tulevaisuudessa tekijät toisaalta murentaa sitä maksupohjaa, eli toisaalta, että ei makseta palkkoja, vaan ostetaan, investoidaan robotteihin, niin se saattaa tavallaan suhteessa sitten nykyisen korvaustason aiheuttaa ongelmia. Totta on sekin, että siis tässä työeläkejärjestelmiskustannukset on aivan eri luokkaa, johtuen toki siitä, että siellä tavallaan tavoitteenakin on, että ihmiset pääsevät vanhuuseläkkeelle ja sitten sitä heille maksetaan. Ehkä vertailukelpoisempi olisi tuo työkyvyttömyyteen menevä rahamäärä, joka sitten koko järjestelmässä, työeläkejärjestelmän puolella on 1,8 miljardia ja Ari mainitsi, taisi olla 700 miljoonaa oli tämän tapaturman ammattitautivakuutusjärjestelmän vuosikustannukset. Eli sielläkin kyllä täytyy valittain todeta, että työeläkejärjestelmä häviää kustannustasossa tälle tapaturma- ja ammattitautijärjestelmälle. Ja onneksi tavallaan niin, se kertoo siitä, että suomalaisessa työelämässä on tehty hyvää työtä työturvallisuuden, työterveyden ja työturvallisuuden edistämiseksi ja ylläpitämiseksi. Vielä, jos saatan täydentää sen kustannuspuoleen, eli jos tavallaan työtapaturmapuolella ammattitautien kustannukset on noin kuudesosa, ja sitten meillä on tämä teoreettinen kysymys näistä isoista ovista, eli avataanko sitä psykososiaalista ja psyykkistä puolta, ja kuinka paljon sieltä sitten voi tulla. Ehkä sekin on, no Janne Reini tietää paremmin, on periaatteessa hallittavissa, että jos tämä ammattitautipuoli on vain kuudesosa tästä nykyisestä järjestelmästä kustannuksissa, ja sitten jos se siitä vähän kasvaa, se on edelleenkin pienempi kuin työtapaturmat. Mitä mieltä Janne on siitä? No niin, siis viittasi siihen, että tämä on niin sopimuksellinen asia tietysti, että miten laaja se ammattitautikäsite sitten olisi. Sen mä ymmärrän, että lääketieteellisesti, jos ajatellaan vaikka tätä psykososiaalista kuormitusta, niin se on tosi vaikea määrittää sillä tavalla, että mikä on työnosuutta ja mikä vapaa-ajanosuutta. Tässähän tarvitsisi luoda joku juridinen käsite sitten sille, ja varmasti siinä neuvottelussa keskustelussa tulisi sitten käydä läpi myöskin sitä, että tai pyrkii arvioimaan, että mikä se hintalappu sitten on. Tämähän on vakuutusten hinnoittelun näkökulmasta myöskin vahinkovakuutusyhtiössä äärimmäisen tärkeää, koska tarvitsisi olla ennakoitavuutta sitten sille, mitä tällaisen uuden riskin kattaminen sitten tarkoittaisi niin kuin hinnoittelussa, jossa jokainen vakuutusyhtiö tässä kilpailusympäristössä on omillaan. Tässä on niin kuin monta puolta, että tällainen ennakoitavuus on tosi tärkeä myöskin tältä kannalta. Tuosta ennakoitavuudesta ihan toinen esimerkki. Kun nykyistä ammattitautiluettelua päivitettiin, sinne tuli joitakin uusia avauksia, joitakin tiettyjä keuhkosairauksia esimerkiksi, ja niissähän tavallaan pyrittiin arvaamaan sitä, että paljonkohan niitä tulee, ja saadaanko semmoiset kriteerit, jotka on niin kuin ymmärrettäviä, että tilanteesta ei tule epämääräistä, ja voidaan tosiaan ennakoida, että näillä kriteereillä niitä tulee, ja ehkä sitten ton verran, eli nämä periaatteet varmaan pätisi sitten edelleen. Kyllä. Joo. Kyllä. Kiitos. Nyt ollaan menty jo yli ajalle, mutta tässä on niin kiinnostavaa keskustelua, että ne, ketkä haluavat linjoilla pysytellä, niin jatkaisin mielelläni vielä. Tuli luvanneeksi tuossa, että siellä oli kommentoitu erityisesti nyt tähän etätyöhön liittyvää asiaa. Eli tämähän on semmoinen tietenkin nyt erityisen kiinnostava aihepiiri ja kysymys, kun tämän koronapandemian takia valtaosa kynnelle kykenevistä ovat etätöissä. Eli lähinnä niin kuin kommentointi on ollut liittynyt siihen, että miten turva on voimassa missä vaiheessa niin kun ollaan turvan ulkopuolella silloin, kun ollaan etätyössä. Että näitä kysymyksiähän meille on tullut tässä niin kun matkan varrella jo niin kun vuosien ajan. Ja tämä on tietysti liittyy hyvinkin päivän teemaan.
kyse on lähinnä varmasti niin kuin pääsääntöisesti tapaturmista eikä niinkään ammattitaudeista tai terveyskysymyksistä laajemmin, mutta että tämä on semmoinen asia, josta vielä voisi muutaman sanan vaihtaa, että ylipäätänsä niin kuin liittyy siihen suureen kokonaisuuteen ja kysymykseen, että tulevaisuudessa yhä enemmän tulee tämmöisiä olosuhteita ja tilanteita, joissa työperäisyyden ja syy-yhteyksien määrittely on vähintäänkin haastavaa ja kuitenkin oireet ja sairaudet, niin ne on aitoja ja viime kädessä kyse on siitä, että mikä järjestelmä sitten lopulta korvaa. Että tässä meidän niin kuin mallissa kuitenkin on niin kuin kattava turvaverkko ja se turvaverkko nappaa kiinni kyllä sitten sen pudokkaan, mutta että kyse on niin kuin lopulta siitä, että miten näitä niin kuin kustannuksia ja vastuita jaetaan. Että tässä etätyökysymyksessä lähinnä tulee niin kuin mieleen just se, että pitäisikö tai varmaan pitäisi meidänkin olla valmiita miettimään niin kuin työtapaturma- ja ammattitautivakuutuksen niin kuin roolia ja vastuita jatkossa, että muutenhan tässä niin kuin tämmöisellä kehityskululla helposti käy niin, että se pikkuhiljaa surkastuu tämän laji, kun on entistä enemmän tilanteita, joissa ei voida sitä yksiselitteistä syy-yhteyttä määritellä. Eli tullaan tämmöiseen kysymykseen lähinnä, että mitä ollaan joskus pyöritelty, että voisiko ja pitäisikö niin kuin siirtyä tällaiseen niin kuin enempi 24/7 vakuutusturvan piiriin, eli olisi tämmöinen niin kuin lainausmerkeissä työelämävakuutus, jossa niin kuin työntekijä on niin kuin vakuutettuna jatkuvasti ja sitten kyse on vaan lähinnä siitä just, että onko työsuhde voimassa ja esimerkiksi etätyötilanteessa ei olisi niin ongelmallista enää sitten rajata sitä, että oli sattuko tämä vahinko nyt sitten niin kuin kahvia keittäessä tai portaita kulkiessa kotona vai oliko niin kuin näyttöpäätteen ääressä työtä tekemässä just sillä hetkellä, eli vapaa-ajan ja työtapaturman välinen ero ei olisi sitten niin kuin, se ei olisi niin oleellinen se kriteeristö enää siinä tilanteessa. Että minkälaisia ajatuksia tämä herättää? Joo, tuohon suuntaan on varmaan mentykin jossakin määrin, siis jos tuossa on tilastoja katsellut ja nyt en ole paras asiantuntija siinä, Ari varmaan tietää paremmin, paljon näitä on otettu, mutta siis työnantajan ottamat erilaiset sairauskuluvakuutukset ja vapaa-ajan tapaturmavakuutukset on käsittääkseni lisääntyneet ja kattaa ja melkoisen joukon, toki ei kaikkia. Vanhasta roolista tuolla EK:n puolella voin taas ennakoida sen, että jos työnantajalle yritetään uittaa uusia kustannuksia, niin vastustus tulee varmasti olemaan melkoinen. Eli se, että lisätään työnantajan kustannuksia, ei varmasti helpolla mene läpi. Toki sun ehdotus on siinä mielessä, mikä hyvin pragmaattinen, että se veisi pois tämän murheen siitä, että tarvitsisi pohtia sitä, että missä tämä nimenomaan etätyössä sattui. Että jos se on tapaturmavakuutus, niin se kattaa sitten nämä kaikki. Toki niiden ehdot vaihtelee, että tämmöinen markkinaehtoinen tapaturmavakuutus on eri asia kuin lakisääteinen tapaturmavakuutus ja sen kattaa. Kyllä. Samalla voi tietysti kysyä sitä, että olisitteko tai ainakin minä olisin palkansaajana valmis maksamaan varmasti tämmöisestä lisäturvasta, että sehän ei välttämättä tarviaiskaan olla pelkästään työnantajan kustantamaa tuollaisessa tilanteessa, koska sehän olisi kattava turva, josta varmasti palkansaajana mielellään maksaisi. Mielenkiintoinen heitto, tai ei vaan heitto, vaan ajatus. Ne on kyllä lisääntymässä ja ne ovat aika hyviä vakuutuksia ottajalle nämä erilaiset työtapaturman laajennukset. Ja sitten toinen linja on tietysti se, että onko siinä se lainsäädäntöpuoli kaikilta osin hiottu, just mihin Mika viittasi. Se on aika monimutkainen systeemi, kaikki tauot, että mikä on mitä. Ja sitä on yritetty parantaa siinä viimeisessä uudistuksessa, mutta siellä voi edelleenkin olla jotain. Näin on, niin se koettelee myös sitten vakuutetun rehellisyyttä siinä mielessä, että rojahtiko se tuoli, oliko se juuri työtuoli, joka sieltä alta rojahti, vai oliko se kuitenkin keittiön tuoli, jolla istahdin hetken syödäkseni lounasta, koska niitä se on määritelty käytännön syystä aika tarkkaan. En tiedä, Ari, onko teillä paljon ollut jo tällaisia keissejä, missä väännetään siitä, että missä se oikeasti tapahtui se tapaturma tai mitä tehdessä se tapahtui. Joo, tietysti korvausosaston lakimiehet tuntee tämän parhaiten,
niitä ilmeisesti on jonkun verran, mutta mun käsittääkseni se asia on hallittavissa. Miten Sanna, onko sieltä tullut nyt vielä loppukeskustelun myötä kommentteja tai puheenvuoropyyntöjä? Kysymyksiä ei ole enää tullut. Täällä on ergonomiaan liittyen on kommentoitu, Johanna Pulkkinen on kommentoinut, että ergonomiassa on muistettava, että suositukset ovat suosituksia ja lain edellyttämät minimivaatimukset ergonomian toteuttamisesta vaatimuksia. Aika harva työ edellyttää kotiin sähköpöydän hankintaa. Näyttöpäätetyö, työn perusergonomiavaatimukset tulee täyttyä, jotta työ ei aiheuta työntekijän terveydelle haittaa tai vaaraa. Noi, olipa ihanan asiantunteva kommentti. Paljon paremmin sanottu kuin minä osasin sanoa. Kyllä. Okei, mutta tässä vaiheessa niin varmaan on aika sulkea lopulta tämä webinaari. Ollaan tässä saatu viettää kiinnostava iltapäivä tärkeän asian äärellä, ja toivon ja uskon ihan vakaasti, että tässä nämä puheenvuorot on herättäneet ajatuksia ja innostaneet tulevaisuuden pohdintaan muuallakin kuin tässä meidän työryhmässä. Ja tämä on ollut eräänlainen kirsikka nyt kakun päälle tämä webinaari, eli kirsikka siinä mielessä, että työ jatkuu. Hyvää yhteistyötä ollaan tehty tässä lajien ja organisaatioiden välillä tähänkin asti ja varmasti jatkossakin. Kävi hyvin ilmi, että meillä on tärkeitä asioita selvitettävänä ja monta kiinnostavaa teemaa joista on syytä hankkia lisää tietoa täällä meillä TVK:ssa. Ja se on meidän tehtäväkin jatkaa näiden kysymysten selvittelyä ja edistää niin kuin kehitystä ja ainakin niin kuin tämän työtapaturman ammattitautivakuuttamisen osalta. Ja varmasti jatkossakin erinomaisessa yhteistyössä muiden vakuutuslajien ja järjestelmien kanssa. Tässä kohtaa kiitän omasta ja TVK:n puolesta osallistujia. Tosi paljon oli porukkaa paikalla. Se oli tosi mukava nähdä, että aihe kiinnosti. Ja toivotetaan kaikille hyvää kesää kaikesta huolimatta. Ja kyllä tästä niin kuin varmasti koronoista huolimatta, niin hyvä kesä tulee sitten lopulta, kun opitaan tämän kanssa elämään. Tämä on opittu jo. Seuratkaa meitä ja tosiaan TVK:n palvelutarjontaa muutenkin. Jatkossakin, että meillä varmasti tulee jatkossa tällaisia webinaarityyppisiä tai seminaareja sitten tärkeistä asioista. Helpotetaan seuraaminen käy tietysti tilaamalla uutiskirje meidän kotisivuilta ja seuraamalla meidän Twitter-tiliä. Kiitoksia kaikille ja tosiaan niin hyvää kesän jatkoa.